Elikkä Arto Lauri, sulla on niinku tällainen yksi mahdollinen teoria, että miten tämä niinku Fukushiman ydinvoimala onnettomuus on saanut alkunsa. Haluaisit kertoa sen? Joo, siinä on semmoinen systeemi, että 2008 niin ydinvoimateollisuuden tämä uraanituotanto muuttui energianegatiiviseksi. Mm. Ja 2007 neljän kuukauden välein tämä Venäjän Putin ilmoitti 3 kertaa, että Venäjä lakkaa tuottamasta uraania maailmalle, koska se on energianegatiivisesti kannattamatonta. Mm. Ja 2008 lopussa kävi niin, että Putin löi hanat tukkoon ja se poisti 70% maailman uraanituotantossa kerralla. Mm. Ja Euroopassa ei ymmärretty sitä, että Putin on puhunut niin kuin vakavissa tätä systeemiä. Ja siitä tuli semmoinen systeemi, että niin nämä uranin käyttäjät oli vain ihmiset, että mistä tehdään urania. Mm. Areva ilmoitti, että heillä on räjähtäneet Sellafieldia ja Super Phoenixia ja Japanin syöttöreaktoreita jäljiltä valtavat määrät tätä START-sopimuksessa ylijäänyt uranipolttoainetta. Siinä oli vain semmoinen vika, että siinä oli 3,5% tätä uraani-235 ja 6% plutoniumia. Mm. Henkenvaarallinen aine. Mutta tämä atomianne sanoi, että ei mitään, että kyllä se käy ja hyväksytette se IAA:lle. Ja sitten vietti valtava laivanlastillinen Japaniin sitä polttoainetta. Ja kaikki meni hyvin ensimmäisen vuoden, mutta 2009 varattiin koneisiin 2010-2011 tultaessa näitä ruvettiin ajamaan revisioihin näitä polttoaineilla ladattuja reaktoreita. Ja siinä vaiheessa, kun niitä ruvettiin aukaisemaan niitä reaktoreita, niin huomattiin, että se tuli 3-kertainen määrä sitä jälkilämpöä, höyryä, valtavat määrät energiaa sieltä. Niin ja se ei mahtunut niihin alkuperäisiin driver- ja vetvel-tiloihin, missä se pitäisi normaalisti kuolentuma. Ja sieltä ruvettiin ajamaan reaktoreita auki ja se puhalletti suoraan ilmaa. Ja siitä tuli sitten semmoinen reaktio, että niin näitä voimaloita ruvettiin aukaisemaan, revisio eteni, niin aina nousi Japanin nynäpuolella oleva tämä ionisaatiotaso ylöspäin. Sitten tämä NATO ja IAEA, mikä kontrolloi tätä yläilmakehän ionisaatiota, niin sinne tuli hälytys, että Japanin päällä säteilytaso nousi valtavan paljon. Ja sen jälkeen ruvettiin vetämään Semtriderin kauhia määrä sitä uraanipaskaa sinne alas, että se säteilytaso nousi ihan räjähtämispisteestä, ettei typpikehän räjähtää palaamaan. Se ei riittänyt. Siinä vaiheessa, kun huomaat, että se ei riittänyt, sitä ajettiin 2,5 päivää sen jälkeen, ennen Fukushimaa, niin ajettiin kiinalaisten ja venäläisten tietojen mukaan ajettiin Harpilla sinne. 1000 megawatin koneella ajettiin yläilmakehän valtavat määrät energiaa, mutta ne pölleit ajunutkaan sitä, että sieltä ydinvoimalasta tuleva se ionisaatiopilvi, niin se toimii niin kuin rautanaulana maaruttaen kaiken sen energian maaperään. Mm. Ja sieltä se meni sinne kallioperähän, se energia, kun se oli muutaman päivän mennyt, sitä oli 2,5 päivää mennyt, niin sitten tämä maaperässä oli nämä kvartsikitteet, niin ne on piazzoaktiivisia. Ne rupeaa värähtelemään. Ja kun se rupeaa värähtelemään se kallioperä, niin silloin se muuttui epävakaksi. Eli se tektoninen sauma, mikä on siellä Japanin alla, niin alkoi liikkua. Mm. Ja sitten tapahtui semmoinen systeemi, että tuo noin, niin se tektoninen sauma laukesi ja se synnytti sen hyökyaallon. Hyökyaalto tuli Fukushiman rantaha, katkasi sähkölinjat ja sitten se teki sen homma, että se esti myöskin tämän reaktorista tulevan jälkilämmön, oli revisiossa silloin, se sanottiinkin suoraan, niin se jälkilämmön pumppamisen mereen ja ne joudutaan ajamaan sitä suoraan eetteriin entistä enemmän. Mm. Sitten tuli semmoinen ilmi, että kun kuumaa höyryä ruvettiin jäämään ulospäin, niin se alkoi niin kuin hengittämään. Eli, ja se otti happia sinne sisälle ja kun siinä tuli happia, niin tuli vetypalo ja ensin sieltä räjähti reaktorin numero 1. Sitten kului vuorokauden pari verran, mitä siis sit meni sitä aikaa, ja sitten räjähti tämä reaktorin numero 3. Joo. Tässä vaiheessa tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että kun se kallioperän se oli tektonisesti niinku aktiivinen jo, ja sieltä tuli kolauksia, kun ne atomit voimalat räjähti. Siellä oli 0,5 kilometrin patsas, mikä sieltä 300 läksi katsotaan. Se antoi kauhea sykli sinne alakertaan, ja kun tuli lisää voimaa, niin siellä tapahtui sitten semmoinen ilmiö, että siellä Japanin 2 kilometrin syvyydessä on tätä metaanikaasuklatraattia, mikä on jäämuodossa oleva metaania. Ja se perustuu siihen painetasapainoon. Se on hyvin herkkä tasapaino. Se on 2 asteen lämpötila, missä se juuri ja juuri pysyy kasassa. Tuli isku sinne ja siellä on ne reaktorin alla, kato, kun ne neutronivuot oli vuosikymmeniä mennyt, niin se on porannut. Säteilyerosion on valtavan kauheat tunnelit sinne. Joka reaktorin alla on sellainen putki suora sinne. Niin. No sinne putkeen tapahtui sitten sillä lailla, että se nelosreaktorin alla oleva metaaniklatraatti jää, niin muuttui 160, siis tämä on Niels Axel Mörnerin niin esittämä
oppi, minkä mukaan mä tässä nyt etenin tässä hommassa, niin se muuttuu se metaniklaattilaatti 168 kertaa tilavammaksi. Räjähtää ihan hetkessä. Ja se tulee aivan kosmisella nopeudella siihen säteilyerosion räjäyttämään putkeen. Löi sen nelosreaktori, mikä oli pysäksissä, missä ei ollut uraania missään. Kaikki ihmettelivät, miksi se räjähti. Sen kuvia ei näytetty ikään koskaan missä, eikä kerrottu, mitä se tapahtui. Ja mä olen nähnyt kuvaa, missä 14 metriä paksu se betoniseinämä on räjähtänyt. Sieltä on niin kuin suora tullut leka sieltä maan sisältä. Se metaniklatraatti tuli kosmisella nopeudella, löi se, mitä niin kuin tikin liäki, semmoinen sinisen kilometrin korkuus ja liäki sieltä suora sieltä reaktorin läpikeen. Ja siinä tapahtui sitten sillä lailla, että 15 minuuttia se löi se puolen kilometrin levyssä sen väylä sieltä läpi. Noiden voimaloitte alle, kato suoraan joka ainuvan päätä. Ja kakkosreaktori, mikä oli sitten seuraavana vuorossa, niin 15 minuuttia tästä, kun se kolmonen lensi ilmaa, niin sitten se löi vaurioita siihen kakkosreaktoriin. Ja sitten räjähti kakkosreaktorikin päälle. Ja se koko ketju meni niin kuin tällä systeemillä. Ja nyt on semmoinen systeemi, että joka ainoa maapallolla, missä ollaan esimerkiksi niin Olkiluodossa, niin siellä joka puolella on noin 600 metrin syvyydessä, niin alkaa tämä epävakka metaniklaatraatti, ja se on noin kilometrin paksuinen aine siellä. Ja Saksa, mikä tajusi tämän homman ensimmäisenä, niin annoi heti paniikkihälytyksen, heilo sammumattomat reaktorit, heti 9 reaktoria alas, katsotaan, että saadaan niitä enää sammumaan, kokeili sitä, ja ne tajusivat sitä systeemiä, että niitä ei missään tapauksessa enää voida käyttää, ja mitään. Siellä on se metaniklaatraatti holvannut se systeemi, sieltä alkaa räjähtelemään ne reaktorit. Joo. Sitten siellä on mennyt Amerikassa kymmenkunta reaktoria, Kanarassa sieltä on mennyt, Ranskassa tällä hetkellä kulma savuttaa 2 reaktoria. Sitten joka puolella maailma niin tämä sama ongelman kanssa. Mulla on sellainen kysymys, että kertoisit sä, että mikä on HAARP? HAARP on käytännössä mikroaaltouuni, mikä lähettää niin kuin mikroaaltotaajuuksia. Tämä oli se nyt alte 3 MHz, semmoista samaa mitä meidän mikroaaltouunissa on. Kato. Joo. HAARPin perusidea on aika yksinkertainen, eli se on niin kuin mikroaaltouuni aukasto ovi seljällä, se ajetaan kaikki eetteriin. Se on semmoinen antennijärjestelmä, se on 3 kilometriä × 3 kilometriä kokoinen semmoinen antennijärjestelmä, missä saadaan semmoisia erilaisia keilasuuntimia aikaisesti. Okei, okay. Ja mistä sitä niin kuin ohjaillaan? Se on suoraan siis lähin on Norjassa, NATO-alaisuudessa. Niitä on Jenkeissä, niitä on pari kappaletta ja sitten on Venäjällä on 2-3 kappaletta. Niitä on niin kuin maailmassa, Saksassa muistaakseni on yksi, niitä on pisin pitki siellä. Ja HAARPin tarkoitus on yksinkertaisesti semmoinen systeemi, että sillä saadaan esimerkiksi, jos meillä on ydinvoimalaista tulee säteilijonissa tai pilvi, ja se uhkaa jonkun kaupunkin päälle mennä. Niin siitä HAARPilla voidaan kuumettaa se yläilmakehän 10 kilometrin korkeuden 1200-1500 asteessa, jolloin se hajotetaan se ionisaatioplasma. Ja siellä pystytään myöskin ohjaamaan sitten näitä ionisaatiopilviä, että mihin ne menee, kun ne uhkailla suurempi kaupunki. Joo. Ja sitten HAARPilla pystytään myöskin tekemään tarvittaessa keinotekoisia sateita. Joo. Nyt esimerkiksi Fukushiman aikana, niin sanoit, että siellä oli 2-3 päivää satoi koko ajan, kun HAARP teki keinotekoista sadetta, että se puhdistaa se ilmakehä, se ionisaatio alaspäin. Joo. Ja sitten kontrolloidaan näitä suihkuvirtauksia ja kaikki tämmöisiä systeemeitä, eli siihen liittyy. Mutta HAARPin tehtävä on juuri nimenomaan se ikään kuin manualisoida sitä, mitä sentrailauksella. Se on vahvistaa sentrailauksen toimintaa. Joo, mutta mikä se käytännössä, minkälainen laite se on? Onko se niinku... Se on radiolähetin siis. Se on radiolähetin. Ja onko se jossain tuolla ylhäällä niinku kiertää, onko se vähän niinku satelliitti? Ei, se on maanperässä. Eli esimerkiksi Alaskahan tehtiin, amerikkalaiset tekivät siellä valtavan kauhi tämmöinen kaasukenttä, mikä koko se kaasukentän kaikki energiat niin valjastetaan muistaakseni 1000 megawatin HAARPin käyttämiseen. Ahaa, okei. Eli se vaatii hirvittävän kauheat energiamäärät ja ne on yleensäkin semmoisia, siis aivan järjettömän kauheita lähettimiä. Tämä tuli, puhutaan semmoista käsitteestä kuin venäläinen tikka, kun ne ensimmäisen kerran tuossa Vironrannikossa rupesivat tekemään näitä systeemejä. Mä olen nähnyt niin kuin sitä, se oli Jimissä, kun näytettiin, kun selitettiin sitä, että ensimmäisen kerran ruvettiin näitä säämanipuloituja näitä tekemään. Ahaa. Se on puhdas sotalaite. Just. Ja kuka tämän laitteen on niin kuin kehittänyt? Sitä on sanottu, että se perustuu jo aikanaan, Tesla on kehitellyt näitä ensimmäisiä alkeita siihen systeemiin. Aivan. Keinotekoinen, ukkoinen hallinta. Sanoit, että nyt esimerkiksi amerikkalaiset manipuloivat sillä esimerkiksi pystytään pyörämyrskyn suuntimia muuttamaan. Ja sanoit, että esimerkiksi tämä mikä hyökkäsi tänne amerikkalaisen pyörämyrskyn, että se oli niin kuin ikään kuin venäläiset, kiinalaiset olisivat hyökännyt sääaseella Amerikan kimppuun. Ja Amerikka teki omia HAARPista torjuoksesta tätä systeemiä. Ja nythän puhutaan, että Suomeenkin ollaan jo HAARP-hommaa. Ahaa, eli HAARP ei ole siis, se ei ole niinku yksi niinku laite vielä olemassa, vaan yksi kappale, vaan niinku eri mailla on oma.
tällainen harppijärjestelmä. Se on ase. Se on nimenomaan semmoinen ase, mistä suunnitellaan sitä, että ikään kuin korvaa jossain vaiheessa ydinpommia, eli ase, mitä voidaan käyttää, vaikka ei ole sotatilata. Aivan. Jenkit esimerkiksi tällä hetkellä ne ryöstää naapurimaita se harpilla esimerkiksi sateenpistoleissa. Just. Ja pystyykö tällä harpilla, niin pystyykö sillä aiheuttamaan esimerkiksi maanjäristyksiä? Joo, siis tämä on niinku ihan, siis juuri niin kuin sanoisin, Fukushimassa tapahtui juuri tämä oleellinen, että harpilla tehtiin se maanjäristys. Ja se on kiinalaiset ja venäläiset sanovat, että he mittasivat 2,5 vuorokautta ennen kuin sieltä alkoi maa liikkumaan niistä harppipommitusta. Ja sitä on täällä netissä paljon sanottu, että jenki hyökkäsivät niin silmittömästi suoraan Japani vasta sen takia, että Japani ei suostunut johonkin valuuttajärjestelmään mukaan. Aivan. Mutta tämä juu nimenomaan, mikä siinä on, mikä tässä mun jutussa on niin se pointti, niin on juu se nimenomaan, että harppia käytettiin käskystä torjuaksesi sitä kohonnut tai säteriönysaatiota. Aivan. Elikkä huomakka tuosta, eli siinä on juuri tämmöinen tulkintaero, ja pojat ei niinku tajunnut tätä systeemiä, eli kokonaisuudessa se, mistä tämä ilmakehän muuttuminen rautanaoloksi säteionisaatiosta, se muuttuu semmoitteeksi, että niin se on pari henkäys semmoista ilmaa, niin sä kuolet siihen, se polttaa sinut keuhkot. Mä olen ollut Olkiluorossa näkemässä, kun satapäiset lintuparvet tulevat ydinvoimalan päälle ja vetävät siihen poistosavupipun päälle, ja puuttava savuavina koppuroina siihen pihalle. Joo. Vartijat tulee noukkimaan pois, alkaa koskea, ne on radioaktiivisia. Aivan. Selvä. Se on näin konkreettinen. Joo. Okei, no kiitoksia. Joo.